No niin, hyvät asuntomessu vieraat. Kuopion kaupungin puolesta toivotan teidät tervetulleeksi Kuopion aukiolle. Tästä on hyvä aloittaa vaikka asuntomessukierros nyt sitten avajaisten jälkeen. Meillä on täällä tänä päivänä taiteilija Kirsi Pitkänen, joka on työstänyt performanssitaideteoksen Kupla. Taideteos on osa Taidetta Pohjois-Savolaisiin koteihin -hanketta. Hankkeen tarkoitus on tuottaa iloa ja hyvinvointia taiteen keinoin. Ja hanke on tuonut tänne teidän iloksenne asuntomessuille lähes 200 taideteosta. Niitä on ympäri aluetta, niin ulkona kuin sisällä. Noin 150 taideteosta asuntomessukohteissa ja muutamia taideteoksia ulkotiloissa. Kaikessa hiljaisuudessa tässä kesän aikana on. Mua on aina opetettu.